Morjesta päivää. Tänään kalastellaan ahvenia ja meillä on tänään käytössä Spintube Natural. Ja Natural voitti 2013 vuonna Wienissä Euroopan parhaan uutuustuotepalkinnon. Suomessa käsin luonnonkarvasta tehty. Tää toimii hyvin ahvenelle, kuhalle, aremmille jalokaloille, muun muassa taimen, luonnontaimen, meritaimen. Katsotaan sitten, miten ahventa tällä kalastellaan. Ja nyt kun viritetään Spintube siiman päähän, laitetaan tää siima täältä toista päästä läpi, toista päästä ulos. Sen jälkeen me solmitaan tää siima koukkuun, tehdään tavallinen solmu tähän punottuun siimaan, tekee sellaisen solmun, ettei se sitten luista. Ja sitten kun solmu on tehty, me asennetaan tää koukku tänne Spintuben perään ja käännetään koukku ylöspäin. Spintuben Naturaali, ja tänään kalastellaan ahventa. 10 grammaa paino. Hiehe on painotettu sillä, että kaikki paino alapuolella, me voidaan kääntää koukku ylös. Idea tässä putkiperhossa Spintubessa on se, että kun kala ottaa kiinni, koukku jää suuhun ja tämä paino liukuu tätä siimaa pitkin karkuun. Sitten lähdetään kalastaa keveillä välineillä, jikivehkeillä, punottua siimaa 0-10-0-15, jämäkkä vapa. Sitten lähdetään sitä pompottamaan ensin paikallaan, eli tuossa on penkan reuna. Ja sen jälkeen, jos ei siellä mitään tapahtumaa ole, kelaillaan ja pysäytellään jikityylillä. Joka kelauksella tämä Spintube pomppaa. Ja silloin kun me pysäytetään, niin se hiljaa leijaa vajoa alaspäin ja me saadaan sinne kalojen lähelle. Ja nyt kun meillä on kuitusiima käytössä, eli se ei anna milliäkään periksi, jämäkkä vapa, niin me tunnetaan pienekin tärpit. Me koko ajan yritetään pitää siiman semmoinen hyvä tuntuma tuohon vieheeseen, että jokaisella pienellä nypyllä me tunnetaan se oma viehe. Ja silloin kun meillä on tuntuma omaa vieheeseen, niin ne tärpit tulee meidän tänne kädelle asti selkeästi, niin me tiedetään oikeasti, koska se kala on siellä, eikä jää niitä epäselviä tärppejä ja kaloja tonne sitten uiskentelemaan. Eli heitetään, annetaan vajota, aloitetaan ihan tämmöisillä pienillä vavankärjen nypyillä. Monta kertaa niin se kala ottaa ihan tosta yhtään kelausta tekemättä. Ja sen tuntee heti, tehdään vastaisku. Ja sen jälkeen vaan rauhassa vapa pystyyn kelaillaan. Ja nautitaan siitä tärinästä, minkä ahven antaa siihen omaan käteen. Eli raitapaita kiinni. Ja Spintube Natural päässä. Tää on parhaillaan ahvenen kalastusta. Kaunis kala. Ja tässä näkee sen perusidea. Tää paino väsytyksen aikana, se liukui tosta päästä pois. Nyt se kala ei omalla tällä hakkaamisellaan revi koukkuu niin helposti irti suusta. Tässäkin vaiheessa tää oli todella niukasti tää koukku kalan suussa kiinni. Jos se kaikki paino olisi ollut taistelun ajan tuossa, ei tiedä olisiko se ollut loppuun asti kiinni. Spintube Natural, kaunis raitapaita. Mulla on soppakarkeita jo tuossa omiksi tarpeiksi. Tämä kala päästetään jatkaa sukua.